ei katsota painoa. Nyt ollaan linkattu tässä 4 päivää. Mistä se oikein tulee, että Hämeenlinnan Suomen kuvaita? Vaatii ehkä vielä vähän treeniä, että löydän täältä jonkun hyvän spotin, missä kuvata, mutta täällä Suomen Kuwaitissa meillä on vain yksi sääntö, ja se on se, että koko treenileirin aikana ei käydä kertaakaan vaalla, ei katsota painoa, mutta kuvia ja videoita kundista, mittoja saa katsoa. Miksi? Osittain ihan for fun, mutta myös siksi, että oikeastaan kaikki mun edelliset massakaudet on suoritunut vähän tuijottaa liikaa vaakaa, että vaan on pakko koko ajan mennä ylöspäin. Ja sit aina mun mielestä kerännyt liikaa rasvaa. Niin nyt ihan puhtaasti mennään treenitulokset edellä. Mä tiedän, että mä syön tarpeeksi, että lihaskasvua tulee. Sitä vaakaa ei tarvitse tuijottaa. Jos treeni, progressio on koko ajan läsnä, mä en näe mitään tarvetta, kun mä syödä yhtään enempää. Ja leirin ensimmäinen haaveri on sattunut. Toinen nilkka ja toinen nilkka on se vähän parempi, mutta kyllä te ehkä huomaatte pienen värieron ja pienen turvotuksen. Ja nämä vammat on etupaidu salilla, kävelin ulkona, astuin ohi. Lopputulos, nilkka nyrjähti ja nyt ollaan linkattu tässä 4 päivää. Onneksi tarkoitus ei ollut kasvattaa jalkoja, koska niitä ei voida treenata juurikaan. Sinänsä leiriin ei vaikuta hirveästi. Aina todella epäkäytännöllistä linkata, kun kävelee tuolla menemään, niin näin. Parannet se vaan. Oot se pikku parantaja. Oletko? Ehkä tämä oli toisaalta semmoinen Jumalan väliintulo, että jätä se palautumiskapasiteetti nyt sille rinnalle ja käsille ja unohan ne jalat. Ja Kuwaitissa sataa lunta, koska miksipäs ei. Yhdeksän viikkoa, 7 kiloa. Tältä näyttää niin kuin tasainen kehitys. Tämmöiset henkilöt, joilla on luonnosta, eli on tosi kevyt, kun lähdetään rakentamaan lihasmassaa, niin lähes poikkeuksesta käy tälleen, että pysytään tosi kireänä ja se kaikki paino, mikä tulee. Oikeastaan näyttää vaan kireämmältä, koska sinne tulee oikeasti luiden päälle sitä lihasta. Niin. Tässä on aika malliesimerkki, että miten tämmöinen henkilö niin kuin voi kasvaa tosi lyhyessä ajassa, kun oikeasti vaan on luultavasti syöty aivan liian vähän. Sitten aletaan treenaa ja syömään oikein. Mitäs zoomailet? Pölvästi. Tästä normipäivärytmi on hyvin tällainen, että mä herään, lenkitän nekon, aloitan työpäivän. Tässä mä mun työpisteellä hyvin askeettisissa oloissa vastailen raportteihin asiakkaille, käy viestit läpi, mitä mulla on tullut asiakkailta. Sitten oikeastaan siinä kohtaa Antti tulee töistä, mennään salille ja sitten loppupäivä menee pienessä koomassa yleensä, koska noihin treeneihin tulee annettu aika paljon. Ja mulla on jotenkin, mä jaksan treenata tosi kovaa tällä hetkellä, mutta sitten treenin jälkeen mulla on muutama tunti, kun mä oon aivan levyinä. Se on ollut aika joka päivästä. Ja sitten taas illalla mä jatkan töitä. Ja päivät menee tosi nopea. Mutta tää on aika hyvä tämmönen oikeastaan. Mä saan keskityttyä täällä just kaikkein oleelliseen, eikä tarvitse mitään ylimääräistä. Niin homma toimii niin sanotusti. Onko hyvät unet? Onko hyvät unet? No niin. Koska tunnetusti kroppaahan täytyy aina tasaisin väliajoin shokerata, että se kasvaa jne. Niin mä shokeraan sitä tälleen, että mä syön kinalaisen kanan sijasta normaalia kanaa ja airfryerin sijasta mä paistan tällä leirillä mukana pannulla. Oikeasti Kuwaitista ei vaan saa kinalaista kanaa ja airfryerin roudaaminen olisi ollut ehkä vähän too much. Toisaalta, emme nyt tiedä. Kattooko joku tätä samalla? Kun itse syö. Kyllä, että tässä mä vaan syön ja sinä siellä luultavasti katot, kun mä syön samalla, kun sä itse syöt. Antoinen Vailantilla oli joskus tämmönen, mutta mä veikkaan, että se pätää aika monen kohdalla. Propsit, jos syöt vielä riisiä ja kanaa, niin sit niinku saat ekstra merkki. Ymmärrettävästi ihan kaikki ei ollut tajunnut Kuwait juttua, että mistä se oikein tulee, että Hämeenlinnan Suomen Kuwait. Mä ajattelin, että ehkä on ihan kohtuullista, että valaisen asiaa tässä. Kuwaitinhan siis menee tosi moni kehorakentaja, nimenomaan vähän niin kuin treenileirille. Siellä on se oxygen-sali ja sitten siellä on niin kuin sellaiset puitteet käytännössä käsittääkseni, että ne
netylihän kutsuu sinne jotain huippubodareita, sinne ehkä pääsee jotenkin vaan myös maksamalla, mä en ole ihan sata varma. Ne menee sinne asuu salin vieressä, niillä on siellä kokit, jotka laittaa niille ruuat, niillä on siellä niinku hierojat, niillä on salilla apurit, jotka spinoo painot niiden puolesta sun muuta. Ne menee sinne vaan treenaamaan, syömään, lepäämään. Ne ei tee mitään ylimääräistä. Siellä on mun mielestä tarkat säännötkin, että esim. Niiden vaimot tai tyttöystävät ei saakka tulla edes vierailemaan. On ollut tarinoita, jotka on ollut kuukausia erossa. Mun mielestä Brandon Currykin, niin se on monta kuukautta putkeen erossa perheestä, kun se menee sinne kuvaettiin aina reenaamaan ja näin. Siellä on tosi moni bodari käynyt. Mutta käytännössä tämä on vaan niin samat olosuhteet. Ei nyt ihan niin hienot, mutta sen takia se onkin Suomen kuva. Et mun mielestä se kuvastaa aika hyvin. Jos söit samalla, kun katsoit tätä, laita story Instagramiin ja tägää mut. Heippa Neko, mennään salille. No menkää, minä priorisoin lepoa tällä leirillä. Että saadaan juuri oikea kulma. Miksi tehdään noin kaukana tästä taljasta, niin tälleen kyynärpäävammaisena kuormitusvenytyksessä on minimaalinen. Ja silloin käytännössä kyynärpäähän tulee mulle vähiten. Tai toi ei satu juuri ollenkaan, pikkusen, mutta ei hirveän pahasti, mutta pystyy tekemään. Kun muuta ei nilkkavammaisena voi tehdä, niin ojennuksille. On toi ihan hurjainen. No niin, hyvä poika. Hieno poika. Kusen kohta housuun. Aika mennä saunaan ja syömään ja valmistautumaan seuraavaan päivään, joka on about samanlainen kuin tämä. Kiitos, jos yksit katsoa koko videon loppuun. Tykkää videosta, jos se oli mielestäsi viihdyttävä, se auttaa kanavaa. Ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja itse asiassa seuraava video voisi olla taas pitkästä aikaa guottaa video. Eli saa laittaa kysymyksiä Instagramissa, saa laittaa kysymyksiä tähän kommenttikenttään. Ja mä laitan myös erikseen sitten, kun on sen aika, niin Instagramin kysymysboksi. Kiitos ja nähdään seuraavassa videossa.